No tässä työkalulaatikko, kaikki työkalut on siellä, mitä tarvitaan tekemään ilmapyörän ja sen säännöksellä. Tehdaskolta ja otetaanko tämän kanssa joku kuva? Jos pojat tulee eteen ja mä oon tässä takana ja Harri voi tänne taaksepuolelle tai vaikka koko jengi tulee sitten messiin. Ketä on? Missä meidän Marko on? Käskehän sä mennä polvilleen pientä? Ei näe, Marko ottaa tuon kuvikassa. Tuon hiukani näkyy kilpaa. Ja sit silleen tosi tiivisti, koska on ihan vähän. Käsin tehty runko. Kaikki on käsin tehty, ei ole ihan mitä kaupassa. Rentalin ohjauskanto. Kaikki. Onko? Työkalut kaikki, mitä pyörän tekemiseen tarvitaan. Ne on täällä sitten. Avaimet suhteeseen kaikki. Ulokkeet käytetään kisoissa aina. Meillä on joku kaveri tuolla kisan radan varrella sitten ja sieltä saadaan hiukan infoa, että tää nyt on hyvä, että kuskin näkee ja mekaanikot näkee esutaan. Joku Ranskassakin monesti kun on ratavarikko, niin toisen reunalla niin me ei nähdä sitten, niin on joku kaveri siellä ja saadaan koko ajan tietoa radalta. Osataan sitten informoida kuskia ja näyttää näyttötaululla, mikä on. Siinä on Yeah. Hyvä. I give front up for them. There is 65 champion, 50 champion, youngster of the year stuff, and last year I have some. Yeah, president something like that. Now we made one factory too for the youngsters. Miro, pyydä siihen sun numerotauluus nimmari Stefanilta. On aika kevyt, jos haluatte koittaa. Tässä tarvitaan. Se on maalattu kaikki. Siinä on hiukan eri kypäreissä, on tiksi eri polta. Meillä on normaalisti, tässä kulkee tosiaan pyörät kisoihin. Kaikki on niinku täällä, että mekaanikot lentää kisoihin ja kuskit lentää ja rekka kulkee sitten omia aikoja. Meillä on sisällä, sinne valitettavasti ei voida mennä, siellä on viittinki kesken. Meillä on siellä on mekaanikoille nukkumapaikat, on suihku, kaikki mitä normaalissa asuntoautossa on. Meillä on tässä hyvä tila olla ja 18 kisaa vuodessa, niin se pilttuut pitää olla sen mukaiset sitten siinä viikolla ja on hyvä tehdä töitä. Mennäänkö? Otetaan pari astetta taaksepäin. Täällä on vihreä Marko, täällä. Täällä sitten niin meillä on kaikki niin tarvittavat varaosat, varamoottorit, kaikki muut hommat mitä on sitten, niin ne on niin järjestetty viimeisen päällä. Normaali Red Bulli tai Metsa on ja sitten on spesiaalimaista. Saa ottaa. Saa Tää on hiukan pustikka, mikä hattu ja sitten on tää on vähän straightimaksi. Ja sitten on tietty normaali Red Bull. Ja, otapa. Normaali Red Bull. Entäs aikuiset juomat? Tavallinen. Kahviakin on. Kiitos tavallinen. Kiitos tavallinen. Ollas hyvä. Kiitos. Kahvit jos maistuu, mennään niin jotain.